laitetaan virta päälle, jonka jälkeen otetaan piirturikortti, painetaan ykkösnappi pohjaan niin, että saadaan luukku auki, kortti sisään, siru ylöspäin, siru eteenpäin. Laitetaan luukku kiinni, odotetaan hetki, lukee kortin tietoja, tulee kortinhaltijan nimi, milloin on ollut viimeisin poisto piirturissa, lisätäänkö manuaalinen syöttö, kyllä tai ei, tässä kohtaa laitetaan OK. Toiminto, mitä ollaan viimeksi tehty, ollaanko oltu levossa vai muulla työllä, odotuksella, muu työ, odotus tai lepo, ollaan oltu levossa, painetaan OK:ta, kellonaika OK. Ja sitten vahvistetaan aloitusmaa, ollaan Suomessa, joten aloitetaan Suomesta, painetaan OK. Ja sitten vielä piirturi kysyy, että vahvista syöttö OK. Noin, nyt on piirturi ajoa varten valmis. Mercedes-Benz. Trucks you can trust.